huonontaa päivä ja nyt pitää lähteä salille. Ne kuuluu sille vitun salille. Ja muuten tuossa isännöt siihen aamulla, niin nyt on kuule ihan eri iän kellossa. Että mitä on nyt tapahtunut? Se oli kuule niin mukavana ja Se sanoi, että joo, että joko ovat jostain puolueesta ottaneet sinun yhteyttä ja noin, että kun sullahan on tuota näkyvyyttä ja on ja noin, niin mitä on nyt, mitä on tapahtunut? Hyvä, kun en vittu suudellut sen kanssa tuossa pihassa. Oli niin lipevänä kyllä ukko, että. Mutta ei siinä mitään. Tää vastaa silloin mitään, jos se on itse asiallinen, niin silloin on minäkin asiallinen. Ja näin poispäin. Varmaan tuo Fabio tullut noita sekupäivä käymään, niin se asentaa mulle uusia juttuja tähän aattoon. Se pitää nyt asettaa Fabio mulle seuraava semmonen. Fabio pitää asettaa semmonen ranne asetuki mulle tähän, että minä pysyn tästä ikkunasta hyvin ampumaan sitten 9-millisellä kupolliin, jos keikkahommilla, niin vetämään kupolliin ja tuolla. Mä oon niinku poliisit ollut jo pitemmän aikaa niinku minun jäljillä näistä keikkahommista, mutta kun ne ei pysty todistamaan mitään, niin se on aika. Minä menen vaan ja tien iskun äänettömästi ja iskuttien äänettömästi ja poistun paikalta kuin haamu. Haamu, että nehän kohtuu minua nimellä Shadow Killer. Täältä tulee Shadow Killer, vittu tietä, saatana! Hello, I am Jesus Christ. I am Jesus Christ. I am the light of the world. I come in your mind. And I fuck you in the mind. Because I am the universum. I am the universum. I am the universum. I am the universum. Joo, mitä nyt on tuossa kahtanut tuosta Vaan elämää -sarjasta tuossa netin kautta ja katoin pätkiä, niin siinä kun on niin siinä näkyy selvästi, kun ne antaa sitä ohjeita niille sillä, kun niihin pitää taputtaa. Mutta siinäkin, kun ennenkin joku ruppee laulamaan, niin se on sillä kahtoo näin ja sitten siinä pöyvässäkin ne muut kahtoo. Sitten sieltä antaa joku ihan selvästi näkyy, niin antaa merkin niille. Se kahtoo ensin mukaan se näin ja sitten vittu taputtava kaikki. Niin ei vittu mikään sarja oikeesti. Eihän niissä laaleissa mitään vittu, että onhan sillä hyviä laaleja, Vesa-Matti Laari ja sun muita, mutta Muuten paska sarja. Mutta tuossakin sarjassahan on kysymys rahasta. Rahasta vaan, että ne just sitten kaikkeen ohjeistuotteita ja levyjä ja tuommoisia saavat myytyä ihan vituusti. Rahat kierrivät taskuja. Näin passohan sinä muutama kyynellit tirrattu silloin. Rahaa tulee. Olenpa nyt semmoista peliä, nyt kun artistit kun ne laalla, niin sitten ne huuttaa sinne yleisen laalla. Niin. Oi, oi! Oi, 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 Pillupoliisin mansikanmakuinen mineraalisaippua. Vain 5 € pökälä. Sen jälkeen pillusi ja persereikäsi on edustuskunnossa. Kun tilaat jo tänään
saat kaupan päälle suklaamakusta persereikä voita. Ciao!